No niin, hyvää joulua vaan kaikille ja pikaiset kuulumiset tästä pajalta, mutta tällä videolla oli kuitenkin pääasia oli toivottaa hyvää joulua kaikille. Et se oli niinku ykkösjuttu, mutta mä oon vähän puuhastellut tässä tän pyöräkimpussa, niin voidaan nyt tälle videolle samalla sit katsella vähän mitä tässä on touhuttu ja En oo nyt niistä videoita kuvannut, eikä niistä videoita sen enempää tulossa. Mä oon tässä aina rauhakseen käynyt vähän näpräilemässä tätä hommaa, niin jopas voisin vähän teille näyttää mitä täällä on touhuttu. Elikkä pyörä on nyt mennyt jo tuolta osin kasaa päin. Siellä on kaasuttimet paikallaan. Ilma toi imun kotelo paikallaan. Kaasareitten ja imusarjan välissä on uudet kumit siellä paikallaan tuolla. Ja ne on paikallaan ja uudet sytytystulupat on paikallaan ja noita sähköjohtoja minä vähän koitin, tuolla on vähän lattialla ja kaikenlaista sähköjohopätkää, minä olen koittanut vähän niitä tässä katsoa. Ei niitä nyt hirveä siistiksi tähän kyllä saa, vaikka mitä tekisi, mutta on nyt vähän siistimmän näköiset kuitenkin tossa, no, kun ne oli vähän semmonen harakan pesä siinä, niin. Uusi kytkin vaijeri on nyt tossa, vanha vaijeri tosiaan, niin siitä on yksi äijä poikki, niin siihen tuli uusi vaijeri ja mitäs muuta. Niin, olen minä jo käyttänytkin sitä nyt kun se on laitettu kasaan, niin se oli mulla käynnissäkin ja tossa mä käytin sen kuumaksi ja ihan nätisti käy. Laitoin puristukset, mittasin. Kakkosessahan oli silloin se vähän heikompi se puristus kuin muissa. Siinä oli se imuventtilin välys oli niin valtavan pieni. Niin sinne tuli se uusi simmilevy, niin nyt oli ihan tasaiset puristukset joka sylinterissä. Semmonen ehkä 0,3 paaria oli heittoa korkeimman ja pienimmän välillä. Et aika hyvä oli sen suhteen. Ja mä luulen, että synkronointikin on aika lähellä kohdalla. En oo millään mittarilla enkä millään sitä synkronoinut. Että niin kuin silmämääräisesti siitä, että missä asennossa toi läppä tuolla on, niin silmämääräisesti laitoin ne kaikki samalle kohdalle. Ja aika nätisti käy mun mielestä. Ei oo sellainen probleemaa sen suhteen. Ainut ongelma, mikä nyt tässä projekti aikana on ilmestynyt, niin öljymäärän merkkivalo palaa nyt koko ajan. Eli tässä ei öljypaineanturia ole ollenkaan. Siinä on ainoastaan semmoinen tasoanturi tuolla öljypohjassa, joka mittaa, että siellä on öljyä riittävästi. Niin se nyt palaa koko ajan. Se ei aiemmin sitä kyllä tehnyt. Niin. Minun pitää nyt sitä tutkia vähän, että kun minä näitä kähkökytkentöjä tässä tein, että onko mulla nyt joku käynyt pipaa sen kanssa vai mikä siinä nyt on ongelma. Tietysti siinä on semmonenkin juttu, että mulla oli tuo öljyjäähytin irti ja minä kaadoin sieltä nuo öljyt pois, mitä siellä sisällä oli. Että sieltä nyt, mitähän tuolta tulisi pari desiä, 3 desiä ehkä korkeintaan. No onhan se, jos 2-3 desiäkin tulee tuolta moottorista pois, niin johan se, kun pieni tilavuus on muutenkin tuolla öljyllä, niin johan se voi vaikuttaa, että joko se sen takia sitten palaisi tuo merkkivalo. Mutta sitä pitää vähän tutkia vielä, että mikä homman nimi se on nyt sen kanssa. Mä luulisin, että mulla on kytkennät oikea täällä, mutta ihan varma en tietenkään voi olla, kun mä oon niitä räplännyt nyt ja sen jälkeen toi ongelma alkoi. Niin se on mahdollisuus olemassa, että siellä on jotain mennyt pieleen. Joo. Sellaista hommaa minä olen tässä tämän kanssa puuhannut. No nyt minä purin sitten takahaarukan pois ja pyörän pois. Ja täällä on nyt vähän putsailuhommia sitten
kauheat öljäskäiset on joka paikka, niin mä putsailen vähän näitä. Ja täällä nyt ei sillä lailla muuten ole mitään ongelmaa. Mä meinasin, että mä nuo vanhat ketjut ja rattaat laitan. Mut nyt kun mä purin ne ja mä rupesin katsoa, että kyllä ne näyttää sen verran kuluneelta, että kyllä ne varmaan täytyy laittaa nyt uudet ketjut ja rattaat. Tää nyt tää takaratas ei ihan hirveä. Onhan se pikkasen tuo piikki jo kallellaan kyllä, mutta ei pahasti. Mutta kun katsotaan tätä pikkuratasta, niin aika rajusti alkaa olla tänne. Niinku tänne päin kallellaan tuo piikki tossa noin, että tää on kyllä kulunut. Tää on kyllä kulunut rajusti tää eturatas. Ja sitten mä huomasin semmosen homman. Oottakaa, me laitan hanskat käteen, toi ketju on mahdottoman töljäskäinen, niin miepäs koeta teille näyttää ton ketjuhommani. Niin, mä löydän vähän kumihanskat tosta kätteen, että minä huomasin jo aiemmin, että tuossa ketjussa oli yksi lenkki, oli punainen, eli siis tarkoittaa sitä, että ruosteesta punainen, semmoista kuivakkaa ruosteen väriä. Eli samanlainen kuin tässä, tämmöistä kuivakkaa punaista yksi lenkki, eli tässä. Siinä on semmoista kuivakkaa punaista tuo noin, niin saanko minä teille näytettyä tätä hommaa, niin. Elikkä tässä tämä lenkki oli punainen. Se nyt kun minä olen räplännyt sitä, niin siitä on jo vähän se väri hävinnyt, mutta. Se on ihan valtavan väliä tästä. Se heiluu ihan. En mä tiedä, saatteko työ siitä mitä kuvaa. Tää on vähän vaikea tässä heiluttaakin tätä, mutta se on kuitenkin ihan hirmu väliä. No mä ajattelin ensin, että tänhän sais kyllä. Katkaisis tän ketjun tosta ja laittais liitoksen siihen sitten. Mut sit mä ajattelin, että onhan se tuo sisäreikäkin tuolta varmasti väliä. Ja onkin väliä, että se ei auta mitään se, että jos siihen liitoksen laittaa, niin. Ja nyt kun me otetaan huomioon, että missä kunnossa nuo rattaat on ja tuossa ketjussa on tuo väliä lenkki, niin kyllä se varmaan parempi on, että ostaa siihen nyt uudet ketjut ja rattaat tässä remontissa. Tää vähän lähtee käsistä tää remontti, mutta ei sille minkään voi. Se on aina parempi laittaa kerralla kuntoon, kun ruveta ihmettelemään sitten myöhemmin sitä, että no voi vitsiä. No, haarukan laakeri tietysti tämänpuoleinen, niin tänne on vesi päässyt, että tämähän on ruosteessa ja aika huonossa kunnossa, että toisen pää, tämän pään laakeri olisi ihan hyvä putsaus ja uudet rasvat, mutta tänne on päässyt vesi tänne tämän puoleiseen ja varmaan tuokin on vielä korjattava tuokin homma. Että kyllähän tässä pikkurojektia taas tulee ja tosiaan tänne mulla on uudet pyörälaakerit onkin jo. Tässä on tämmönen sarja. Siinä pitäisi olla kaikki tänne näin, niin. Tuohon tulee uudet pyörälaakerit kaikki ja saa sen nyt tässä remontissa kanssa samalla kondikseen. Niin joo, ja takanahan oli jarrupalat kulunut ja levy kulunut, sinne tulee uudet palat ja levyt. Ja nyt kun minä tätä purin ja rupesin katsomaan, niin täällähän on semmonen homma, että tästä katsottuna nyt tuo oikeapuoleinen jarrupala on ihan loppu ja vasemmanpuoleisessa on vielä jonkun verran jäljellä. Niin tuo oikeapuoleinen mäntä on jumissa.
Ja vähän koitin niitä painaa sisään, niin tämä vasemmanpuoleinen jarrumenta painui kyllä ihan hyvin sisään, mutta tuo oikeanpuoleinen ei mennyt mihinkään. Että täällä on nyt vähän jarruremonttiakin sitten vielä tiedossa, että onhan tässä nyt askartelua ennen kuin tämä on keväällä taas sitten lähtökunnossa, mutta että onpahan nyt sitten katsottu kaikki läpi siitä, mitä on, ja sillä hyvä. Mutta tosiaan, semmonen tilanne on pyörän kanssa nyt tässä touhut käynnissä. Ja niin joo, ja sitähän minä meinasin vielä tuollahan. Minä vähän googletin ja kommenttiakin taisi tulla, että täältä kotelosta, jos kuuluu semmonen kolkatus, niin siellä on öljypumpun ratas, on semmoisella tapilla tuolla niin kuin se kiinnitys. Niin se on väljistynyt se tappi siellä ja sitten se kolkattaa siinä se ratas. Niin pitää varmaan sekin nyt vielä samalla avata tuo kotelo ja katsoa, että saisi senkin nyt vielä senkin kolkatuksen pois. Mutta tosiaan se kolkatus hävisi aika paljon. Kun tää käy nyt paljon tasaisemmin tyhjäkäyntiä tää moottori kuin aiemmin, niin se kyllä vaimeni sekin kolkatus sieltä, että se ei läheskään niin kuulu se ääni sieltä, kun se käy tasaiseen tuo kone, niin se vaikutti kyllä siihenkin, mutta samahan se on nyt sitten avata ja katsoa, kun öljyt mä joudun kuitenkin puottaa pois sieltä, niin sittenhän se kun avaton ja no siellähän on sit kytkinlevyt ja katsotaan, minkälainen remontti sieltä tulee eteen vastaan sitten, mutta enää mitä, laitellaan kuntoon sitä mukaan, mitä aina korjattavaa löytyy. Mutta ei tässä varmaan tällä kertaa sen kummempia, että kiitoksia vaan taas seuraamisesta ja hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta, jos ei ennen sitä videota tule, niin toivotan jo tässä vaiheessa hyvät uudet vuodetkin ja palaillaan taas, kun tässä videota tulee. Morjes!